Voisin mä ottaa. Tää on jo jonkun. Se on aika lähelle. Hyvä, pääsen kokeilemaan molempia puukkoja. Joo, mä saan tää kun mulla on pihit. Haluatko syötä uusina? Kävikö? Lämpös toimitaan kota. Onko tää mittapala? Kun mä en oo saanut vielä irti tätä koskaan. Mä taija. Joo. Joo. No on tää. Miksi tää nyt tarvii? Ja pysy. Se rikkuu mun kijiitä. Se on suupiirros kiinni. Ehkä mä saan sen vielä korjattua. Nyt voin mitata. Mä en koko ajan. Ei saa meni. Tuossa tarvii hei, jos haluaa. No en mä tajua jaksata mitata, kun niitä näyttää tulevan. Niinkö? Mä käytän tota puhkoa, kun tää on terävämpi. Niinkö? Että se nappaisi. Kato! On iso! Iso on! Nyt ärsyttää, jos pääsee karkuun. Nyt on lähellä 50, jos ei oo hauska. Syvällä tulee. Tuolta. Aatu kelaa. Isi nyt tulee. Aatulla, Aatu. Se on kuha. Se on kuha. Valtava kuha, mä näin se. Mä näin sun valtava kuha. Se oli kuha. Mä näin. Kato kuha.
Ei tuu vielä. Jos ei muuta, otetaan kuva. Ei oo vielä näyttäytynyt. Nyt tulee. Nyt tulee. Nyt tulee. Tulee. Hauki. Mutta valtava hauki. Nyt on valtava hauki. On vielä isompi kuin se kain kanssa. Ota! Ja haavis! Ai mun käsi! On muuten se aika lähellä oo. Ei näy koko jengiä! Onko se painava? Nosta veneeseen. Ai mun käsi. Ja kuva. Kuvaa pitää ottaa. Ei mun haavinkaan. Älä vielä päästä. Kuva pitää ottaa. Mikä mörkö. No miten mä sitä? Mutta eka pitää ottaa. Mulla on tuolla... Häh? Mä katsoin pari kertaa, että tässä on kuhaa. Näytti, että sillä oli semmoset pihnit. On muuten syönyt. Mä haluun ottaa, mä fileroin se. Mä fileroin. Ei okei. Nyt on sitä haukia, mä niin paljon. No eikö se jos sä oot saanut sen, niin ei sitä tarvitse sen kummemminkaan. Otetaan kuvat kautta. Ai silläkin on kalakivi. Puu vetää tollain. Aati se lakkoisi. Kun siellä on kalaa kiinni, kun se vetää. Vai joo? Se on ihan tuolla kituusilta. Se pitää ehkä tappaa, me saadaan ainoastaan sillä se niinku. Ota seitä! Mutta on tää... Ei riitä nuo pihit pituudelta. Hyvä. Se on ottipeli. Ja nyt se on turvallinen ottaa ne kuvat sit kun se uskoo. Mä jaksan ottaa se. On virkeä kesähauki. Valtava pää.
Valtava. On se pakko ottaa tälleen. Ei, elä sokin. Okei, mä otan pihellä se. Mä otan itse tuolta pihellä. Aika lähellä on kyllä metrinä. Tai ei se oo kuin lähelle 80. Ei kun. Vähän yli 80. Ei kun. Mä laitan sen tonne pussiin. Onko se puukko? Noi mä laitan eka nostaa se tänne ja täällä verran. Joo. Tai mä nostan nyt vähäksi aikaa tuolta pois. Saadaan laitettua se sinne. Joo. Ja sen jälkeen tää ahven sit vielä punnitaan. On tää mörkö. Mikkikin pysy. Katsotaan paljon tää ahvena. Onko tuolla kylmä kalleja edes? $415. 400 grammanen ahven. Mikki on ainakin päällä. Ei tainnut nyt tiedetään ainakin kumman pussi on kumpi.